Moikka! Mulla on hyviä uutisia kaikille teille, jotka olette olleet Apostolisen keskuksen Zoomeissa mukana jo jonkun aikaa. Mutta mä haluan totta kai kutsua sinutkin, joka vielä et ehkä ole meidän joukossamme tuttu, niin sä oot sydämellisesti tervetullut mukaan. Mun hyvät uutiset on se, että niin kuin te, jotka olette olleet niissä Zoomeissa ja mukana, tiedätte, että mä oon jonkun aikaa jo rukoillut Jumalalta, että onko hänellä jotain ideaa siihen, mitä seuraavaksi lähdetään yhdessä tekemään meidän Zoomeissa. Ja tässä yhtenä päivänä, kun mä olin Kammiossa, niin tadaa vuolaa Pyhän Hengen inspiraatio iski. Pyhänkin alkoi puhua mulle siitä, että mä voisin ottaa teidät kaikki matkalle mukaan siihen, minkälaista matkaa mä oon itse saanut Jumalan kanssa käydä. Vuosia sitten mä aloitin sellaisen matkan, mikä lähti ihan ensin liikenteeseen siitä, että mä halusin vaan, että mun identiteetti alkaa korjautua. Että mä alan todella ymmärtää, kuka mä oon Kristuksessa ja kuka mä oon, kun mä oon uusi luomus. Ja se matka, siinä on ollut niin paljon bonusta ja plussaa siis kaiken sen identiteetin eheytymisen lisäksi, että en mä voi sitä näin lyhyessä videoklipissä edes kertoa. Ja tämä kaikki tulee totta kai selviämään nyt, kun me lähdetään yhdessä tälle matkalle. Mutta erityisesti Pyhä Henki puhui tässä hetkessä, missä se inspiraatio tuli mulla, niin hän alkoi puhua siitä, että jos sä luot sellaisen tilan, minkä sä jaat ihmisten kanssa, missä sä kerrot omaa kokemustasi ja myöskin demonstroit sitä ihmisille, että löytyy sellainen paikka, mitä meillä on varmaan monta nimeä sille. Kammio, kätköpaikka, turvalinna, korkeimman suoja, miksikä sitä haluaakaan kutsua. Meillä on varmaan niin kuin joku vaan kutsu, että mun oma henkilökohtainen rukous tai mun aamuvartio. No, monta eri nimitystä tälle, mutta kysymys on siis siitä läheisestä suhteesta Jeesuksen kanssa, joka tapahtuu silloin, kun me annetaan ihan erityistä sellaista keskittymisen aikaa hänelle, missä me erityisellä tavalla raivataan kaikki muu pois meidän ympäriltä, lähdetään kuuntelemaan niin kuin hänen ääntä. Ja se on sitä meidän semmoista henkilökohtaisen rukouksen aikaa, mutta se ei ole pelkästään esirukousta tai rukousaiheiden tuomista hänelle, vaan sitä meidän suhteen kehittymistä. Ja nyt mä sain sen inspiraation, eli mä haluaisin kutsua sut mukaan tälle matkalle, missä me lähdetään yhdessä opettelemaan sitä, mä lähden demonstroimaan sitä, minkälaisella tavalla mä oon kulkenut Jeesuksen kanssa sitä matkaa, joka on vuosien saatossa saanut aikaan sen, että on tapahtunut se identiteetin kasvu, että on tapahtunut sisäistä eheytymistä ja kaikesta korkeimpana, kauneimpana, ihanimpana kirsikkana kakun päällä, siis kruununa suorastaan koko asialle. Oma intiimi, läheinen suhde Jeesuksen kanssa on syventynyt enemmän kuin mitä mä voin sanoilla edes kuvaillakaan. Ja ihan tästä intiimistä läsnäolosta itse asiassa haluaisin vielä tähän loppuun sanoa sellaisen lyhyen ajatuksen, mitä yhtenä päivänä Pyhä Henki alkoi avata itsellekin. Että monesti kun me käytetään sanaa intiimi, niin mulle ainakin, jos mä puhun intiimistä läheisyydestä Jeesuksen kanssa, niin mä en oikein tiedä, mitä mä ajattelisin siitä sanasta. Ehkä jotenkin sellaista emotionaalista tai rakkaudellista läheisyyden tunnetta tai jotain sellaista, mikä on jollain tavalla semmoista rakkauden osoittamista. Ja se on myös sitäkin, mutta sit se sanahan pitää paljon paljon muutakin sisällään, kun me käytetään suomen kielessä helpommin ehkä sellaista sanaa kuin läheisyys. Jos me ihan lähdetään avaamaan sitä sanaa, niin se läheisyys oikeastaan tarkoittaa sellaista luottamussuhdetta, jossa sä pystyt avautumaan sille toiselle ihan täysin. Sä pystyt kertomaan sun syvimmät salaisuudet. Sä pystyt avaamaan kaikki sun tunteet. Sä pystyt avaamaan niin kuin syvimmätkin kohdat ja paikat sun sydämestä, kipupisteet, kaiken mahdollisen unelmat. Ihan kaikki, mitä sulla on, mitä sä et välttämättä avaa koskaan kenellekään toiselle. Ja se ei ole päivänselvää, että me avaudutaan tällä alueella aina edes Jeesuksellekaan, ellei me rakenneta sitä suhdetta yhdessä hänen kanssaan. Ja tämä olisi nyt mun kutsu sulle tulla mukaan meidän Apostolisen keskuksen Zoom-kurssille, jossa lähdetään yhdessä demonstroimaan, miten tämä voi olla mahdollista, että tällainen suhde Jeesukseen voi syntyä. Mitä kaikkea
ihanaa sen matkan aikana voi meille tapahtua. Ja tämä suhde on avain siihen, että me saadaan todella totaalisesti eheytyä kaikesta meidän menneestä taakasta. Me saadaan parantua sisäisesti ja pystytään alkaa elää nyt hetkessä ilman, että ne menneisyyden traumat laahaa meidän mukana aina. Pystytään alkaa elää reaaliajassa ja myös siinä, että meillä on koko ajan jatkuva koko ajan kokemuksellinen läsnäolon kohtaaminen Jeesuksen kanssa ihan kaikessa siinä, mitä me tehdään. Ja sitten mä haluan lukea vielä yhden quotein, minkä mä otin tämmöisen siteerauksen mukaan tähän, kun Henry Nouwen, joka on ollut siis katolisen kirkon pappi, niin hän on lausunut tällaisen lauseen, jota mä nyt siteeraan. Kurinalaisuus on vaivan näköä luoda tila, jossa Jumala voi toimia. Eli tämä tila, jossa Jumala voi toimia, niin nyt me kutsutaan sitä kammioksi tai omaksi henkilökohtaiseksi rukouspaikaksi. Ja mä kutsun sut siihen mukaan. Tervetuloa. Ilmoittautumisen voi tehdä meidän Kirsille, meidän toimistoon info@citykirkko.fi. Tervetuloa.